Mennään tänään Hope ryn tiloihin Pitäjänmäkeen, jossa käydään haastattelemassa Jorma Siippaista. Hän kertoo tarkemmin Hope ryn toimintatavoista ja siitä, miten voi lähteä itse vapaaehtoiseksi. Tervetuloa mukaan! Kun aikoinani jäin työttömäksi, ajattelin, että elämässä voisi jotain muutakin tehdä kuin sulkeutta pohtia kotona. Ja tulin tänä päivänä vain ovesta sisään ja 3 vuotta olen nyt täällä ollut vapaaehtoisena. Mä olen tällainen yleismies ja Antune pääasiassa. Olen ollut mukana tavaroiden kuljetuksessa ja kaikessa tämmöisessä. Meillä on hyvin matala kynnys tänne tulla. Riittää se, että sulla on halua auttaa ja aikaa. Aikaa me ei rajoiteta mitenkään. 15 minuuttia riittää on meidän tämmöinen slogani. Eli sen oman aikataulun mukaan. Mehän tuemme kaikkia vähävaraisia tai kriisikoituneita lapsiperheitä Suomessa. Se tarkoittaa sitä, että perhe itse määrittelee sen avun tarpeensa. Me emme katso mitään tuloja, emme mitään perheen sen suurempia tilanneselvityksiä meille ei tarvitse tehdä. Jos perhe katsoo olevansa avun tarpeessa, meille voi tulla asiakkaaksi. 2 kriteeriä meillä on. Kotipaikka, eli kodin osoite pitää löytyä Suomesta ja perheessä pitää olla alaikäisiä lapsia. Se riittää meille. Yksinkertaisesti voisi sanoa, että kaikkea semmoista tavaraa, mitä lapsiperheessä tarvitsee. Eli pääasiassa nyt vaatteita, lasten leluja, harrastusvälineitä, urheiluvälineitä, kirjoja, myöskin jonkun verran aikuisten vaatteita, kenkiä, kodintarvikkeita, astioita, jonkun verran jotain elektroniikkaa, pieniä laitteita, mikroaaltouuneja, joskus näkyy imureita, kahvinkeittimiä. Meillä on tämmöinen sääntö, että jotta nyt kaikille riittää sitä tavaraa, mitä me tänne saadaan, niin perhe voi ottaa yhden tämmöisen sinisen Ikea-kassillisen verran jokaista perheenjäsentä kohden. 4-henkinen perhe voi ottaa 4 kassillista tavaraa. Meillähän ensinkin rekisteröidään asiakkaaksi. Meillä ei voi nimettömänä täällä esiintyä. Varataan aika täällä käymiseen. Ja meillä voi sitten sen ensimmäisen käynnin jälkeen 4 kuukauden päästä tulla toisen käynnin. No, täällä pääkaupunkiseudulla meillä oli viime vuonna 2015 rekisteröityneitä asiakkaita 1374. Ja näissä perheissä oli noin 3000 lasta. Ihan tarkkaa lukumäärää en muista, mutta näin suurin piirtein. Kyllä. Jatkuvasti tavaraa tarvitaan. Olemme vähän laskeneet sitä, että viikossa täältä varastosta meiltä menee ulos noin 250-300 Ikea-kassillista tavaraa. Joka viikko, joka kuukausi, paitsi heinäkuu, jolloin olemme kiinni. Mutta sen verran tavaraa tarvitaan aina jatkuvasti. Onneksi olemme sitä saaneet.